Morjesta! Se on Erkki Persereikä tässä, Perseradiosta. Tänä päivänä soitetaan persemusiikkia suoraan persistä. Elämä on persistä, kaikki on persistä. Tervetuloa Perseradioon. Erkki Persereikä, terve. No, aloitettavasti tämä video nyt taikatempulla. Mulla on tässä lusikka. Lusikka. Minä pistän lusikan nyt tuohon nyrkkiin. Noin. Lusikka on nyrkissä. Sitten tehdään okkus, pokkus. Mulla on haarukka. Niin, se vaan muuttui, niin lusikka haarukka. Se oli uskomatonta. No, magicia. Tää on sitä todellista magicia. Juu, just siitä. Magic trick. I am the magic man. Do you want to see more magic? Double ways. Look. Two ways. Same. Double ways. You have a seat. Double ways. This is the real magic show. Real. Real magic show. Now you are the paint the skins. Paint the skins, remember. Remember now. Joo. Yksi kysymys on mulle tullut mieleen, mitä mut aina monesti kysyt, että mitä mieltä minä olen homoista. No, eihän homolla ja minulla ole mitään muuta eroa kuin, että homo tykkää persereijästä ja minä tykkään pimppireijästä. Paitsi onhan minäkin sinne toisenkin reikkään vetänyt, mutta tuota naisen. Mutta eipä siinä muuta eroa oikeastaan sitten ole, että ihminenhän se on homokki. Ja. Niin, ja noista kysymyksistä nyt, niin nyt on mahdollisuutta taas kysyä, niin kun ei näköjään ihmiset osaa sinne yhteisen osioon, niin kysykää nyt tähän videon alle sitten. Ja elikkä vaimolta ja multa taas niitä kysymyksiä, niin tehdään sitten sitä mukaan kun kerkii ja sitten taas lisää niitä jaksoja siitä, mutta tuota tietenkin niin vähän erilaisia kysymyksiä kuin niissä edellisessä videossa, että tuota oikeastaan ne seksikysymykset voi jättää pois, että nehän on käsitelty monen kertaan läpi, myönnä osittain poikittain ja vaikka mitenkä päin ja kaikkea muuta, niin kaikkea muuta kysymyksiä sitten, mitä tulee mieleen. Helvetti. Eikö tässä viikonloppu alkaa ja näin sitä voi lähettää. Viikonlopun vietto. Sitten vielä semmonen tuli mieleen, kukkahattutärit, aina siellä joku on poikittain poikitelo, että kun kiroilla ja blää vittu. Se on vittu kukkahattutärit semmonen homma, että katsokaa saatana Yle Uutisia tai jotain muuta paskaa. Tällä kanavalla kiroillaan ja puhutaan vittu pillusta niin paljon kuin puhutaan. Hei!